Täytyy sanoa, että Silmäinen suivioresta ehkä tämä on mun tämän vuoden henkilökohtainen suosikkijakso, koska mä en välttämättä uskonut, että tätä jaksoa päästäisiin koskaan tekemään. Niin karulta tuntui tämän kaverin puolesta, kun hänen viime vuosien matkaa on seurannut, mutta nyt onneksi kaikki on hyvin ja hän palaa kotiin. Eli puhun tietysti Jasper Lindsteenistä, jonka kanssa ollaan aika pitkää retkeä kuljettu yhdessä. Ja olen ollut tosi iloinen siitä, että Jesu saatiin takaisin Turkuun ja taistelee pelipaikasta tryout-sopimuksen kautta. Otetaan hänen ajatuksia siitä kehinpitämättä puhetta. Bella cosa noche. Silmäinen suviverstolla jälleen nauttais täällä Natali Aurinko Golfilla ja tällä kertaa mulla on vieraana mies, jota mä en olekaan päässyt tapaamaan pitkään aikaa. Kaukalossa olen muutamaan kertaa nähnyt, mutta näinkään lähekkäin ei ole kyllä pitkään aikaa ollut ja päästy juttelemaan. Eli Jasper Lindsteen, tervetuloa Silmäinen suvivieraaseen. Kiitos. Oikein mukava saada sut paikalle ja muutenkin niin asia, mikä täytyy kyllä ihan rehellisesti sanoa, että mä en tiedä, miten moni ehkä ajattelee, että mä varmaan tiedän kauhean hyvin, että mitä Tepsissä tulee tapahtumaan nämä siirtohommat ja muuta, mutta tietysti jos on mäkin lukenut uutisia tuossa ollut, että ketä on tulossa ja niin poispäin, niin tää oli kyllä sitten, tuli ihan puskista, että yhtäkkiä, että J. Lindsteen palaa Tepsiin, niin mä olin kyllä aivan tavattoman iloinen ja onnellinen siitä, koska kyllä vähän semmoinen olo tuli, että sun kuitenkin sen verran kaikkein hankalaa tuossa nyt ollut viime vuosina. En tiennyt ihan, että onko tämä mahdollistakaan, että tässä ollaan. Mutta todellakin vaan, että ollaan tässä. Mutta lähdetään nyt ihan siitä liikenteeseen just, että miten tämä niin kuin paluu Tepsi oikein lähti liikenteeseen. Sä nyt ymmärtääkseni, eikö sun niin kuin trajoutti nyt päällä alkuun? Joo, on. Ihan tuossa viime kauden lopussa, niin isä oli nähnyt Tompa jossain ja sitten ne oli jutustellut siihen ja Tomppa tai isä oli sitten jotain, en tiedä miten on heidän keskustelut mennyt, mutta Tomppa oli sitten pyytänyt niinku mun iskältä numeroa ja sitten Tomppa soitti mulle ja kysyi, että olisiko kiinnostusta lähteä vielä niinku yrittämään, et kun viime kaudessa oli kuitenkin Saksan kakkosessa, et niin totta kai mä olin ihan niinku ihan valmis lähteä suoraan niinku ihan vaikka tryout sopimus onkin, niin ihan niinku oli heti valmiina, et kunhan vaan paperit saa alle, niin oon valmis allekirjoittaa. Niin, että missä kydä on, että tänne niin, jälkeen. Niin, nopeasti vaan. Ennen kuin ne muuttaa mielessä. Niin, kyllä. Joo, siinä oli vielä pari viikkoa sai odottaakin, että tuli uudestaan soitto. Vähän alkoi jännittää, että onko vaihtanut mielipide. Hyvä, että saatiin. No joo, mutta siinä on kuitenkin varmaan aika hieno fiilis sille, jos vanha ketjukaveri kuitenkin sieltä soitteli sitten. Kyllä. Hän nyt ainakin luulisi tietävät, millainen peluri sieltä niin, tulosat. Niin, joo. Mutta sanoitkin tuossa, että viime kausi meni tosiaan Saksassa sit ihan kauheasti meitä Suomessa, niin tiedetään, että mitä siellä tapahtuu. Mutta mitä mä nyt ainakin numeroja kattelin, niin tuntui siltä, että sulla on kuitenkin ihan hyvä kausi on nyt alla. Joo, oli kyllä. Sai taas pitkästä aikaa pelata ja koko kauden ja isoin minuutteja, niin kyllä se sitten niinku, kun pysyisi terveenä, niin se oli sitten niinku helpompaa, kun tuli niinku parempaa kuntoa päivä päivältä, niin oli sitten helpompaa aina siellä kentällä. Ja pelit meni tosi hyvin siellä, että oli ihan tyytyväinen. No ensinnäkin siihen, että olin terve koko kauden, mutta oli ihan kiva kokemus. Millainen se oli se Krimitsa, missä sä pelasit siellä, eli oikein Saksan kakkossarjaa oli. Joo. Niin millainen mesta oli ja millaista lätkää siellä pelata? No mestana se oli ihan niin kuin tuppu kylä, että ei ollut kyllä mitään vapaa-aikaa. Niin, kyllä. että ei hirveästi vapaa-aikaa tullut muuta vietetty kuin kotoa. Se oli jääkiekkoa ja nukkumista ja syömistä, että siinä ei hirveästi muuta
kerennyt tekemään. Mutta jääkiekko siellä oli niinku erilaista, niinku paljon hitaampaa kuin täällä. Ja sit tota, no mitäs, no siellä oli niinku ykkös-kakkoskentät, oli niinku, ne oli niinku kovatasoisia, et ehkä vähän liikasta, ehkä vähän heikompia, mut sit se kolmos-neloskenttä oli niinku tosi iso harppaus, et sit oli vähän niinku huonomman tasoista kaveria siellä, et mut yleensä ykkös-kakkoskentä sit pelas aina niinku joukkueessa vastakkain, et siellä niinku pelutettiin niitä parhaimpia vastaan sit koko aikaa, et silleenkin oli sit niinku vaste tohon pelaamiseen oli kova. Okei. Okay. Onko se tota no niin, mulla onkin vähän sellainen kuva, että tuo Keski-Euroopassa vieläkin niin on pirusti noita kanukeja jenkkeisiä ja pyörisi varsinkin näissä niinku Saksa-sarjoissa, niin pitääkö se paikkaa se Del Kakkosessa vielä? Joo, kyllä meillä oli niinku yli puolet jengistä oli niinku ulkomaalaisia, vaikka siellä 4 ulkomaalaista saisi pelata, mutta siellä oli melkein kaikilla kanalaisilla oli niinku Saksan passi. Okei. Okay. Ei sulla sitä tarjottu? Ei tarjottu. Pari vuoden jälkeen olisi ehkä sitä. Ai niin, siinä on tietysti aika. Siinä on joku semmoinen, että 2-3 vuotta pitää pelata. No millaista touhu siellä sitten on? Tota, no, niin oliko se semmoista niinku oikein perus pohjois-amerikkalaismeininki, että tultiinko siellä hanskoja vähän heiluttelemaan, että lähtikö Listenin poika tanssimaan? No yllättävän vähän oli kyllä odotin, että olisi ollut enempää. Okay. Ei ollut kuin varmaan 1-2 semmoista, mutta ehkä se olisi siinä niinku ykkösliigassa sitten siellä. Sitten ne okay. Tavallaan kovemmat tai tuolla niinku vaan keskityttiin pelaamaan jääkiekkoa. Okei, okay. No hyvä näin. Hyvä näin. Tota noin niin, kuten sanottu, siitä on tosiaan useampi vuosi, kun ollaan päästy juttelemaan, niin se oli silloin, hetkinen, oliko se nyt sitten 18 keväällä, kun sä Tepsistä silloin lähdit Ouluun? Joo, joo. Niin tota, en silloin koskaan sanoa tilaisuutta kysyä, niin kysyn nyt. Mitä silloin se homma oikein meni, että päätit tota, no niin, että Varsinais-Suomi jää taakse ja lähdet vähän pohjoisempaan käymään, niin millainen tota, no niin, se prosessi oli? No se oli semmoinen, että vähän rahallisestikin syiställeen pitää sanoa, että oli niinku täältä tarjottiin ehkä, tai niinku tarjottiinkin puolet vähemmän kuin Oulusta, että se oli niinku yksi syy, ja sitten tietenkin Oulu nyt on niinku 2000-luvun menestykkäämpiä seuroja, niin kyllä sinne ihan niinku mestaruutta ja niinku seuraavaa steppiä lähdettiin hakemaan. Et niinku, siellä oli niinku tarkoitus pelata 2 vuotta ja sitten lähteä jonnekin ulkomaille pelaamaan, mutta sitten tuli nämä vaikeudet, loukkaantumista ja kaikki, niin se jäi vähän sitten kesken. Lähdetään nyt uudestaan sit hakemaan niitä steppejä. No, toivotaan, että ne löytyy, mutta tuota, niin jos mennään vähän tarkemmin tuohon noin, niin tota, mitä tuossa virkistin muistia, niin eikö se eka kausi nyt kuitenkin, numerot näyttää ennenkään hyvältä, että alkoiko silloin ekalla kaudella sitten tämä loukkaantumiskierre sulla jo vai? Joo, no siis puoli kautta pystyin pelaamaan ihan terveenä, mutta sitten sen jälkeen alkoi ranne vaivaamaan sen verran, että ei niinku reenaamaan pystynyt oikein yhtään, että no luistele pystyy, mutta sitten kaikki laukaukset ei pystynyt laukoon. Et okei, eli se ei kestänyt niinku yhtään sitten niinku normia pelaamista? Ei kestänyt, mutta peleihin mä sen sai sitten niinku puranalla ja mobilaatilla hoidettu, että et niinku pystyisi pelaamaan sitten silleen pienilläkin vuilla, mutta se oli sitten niinku, sitten mentiin kipujen kanssa ja se leikattiin sitten heti kauden jälkeen, että siinä oli, se oli niin paljon venynyt tuolta ranteen ulkopuolelta, että se piti sitten leikata saman tien, että se saatiin kuntoon ja sitten alkoi polvivaivat sen jälkeen. Okei, eli meni niinku suoraan seuraavaan käytännössä. Niin, ja sen jälkeen on sitten kaiken muun näköistä loukkaantumista, ihan niinku käsittämättömiä loukkaantumisia, tai niinku edes loukkaantumisia, kun voisi sanoa. Ollut ilmarintaa ja kylkiluut murtunut ja mitäs muuta. No ei. Mutta kaiken näköisellä on ihan paiskottu siinä matkan varrella. Niin. Miten tota, no, niin toi se, eli se
missä kohtaa se polivammaista oikein niin kuin tuli? Oliko se siinä niin kuin kausien välissä vai siltä tokalla koulun kaudella vai miten se lähti? No se itse asiassa sai alkus niin kuin täällä Tepsin viikalla kaudella. Okay. Se niin kuin taittui syli ja sitten joku pussi meni repees ja kiarukka, oliko se nyt kiarukka, joku niin kuin poistettiin tuolta polvesta. Ja, mut se saatiin ihan niin kuntoon silleen, niin kuin, suht hyvin kuntoon, mut sit tuli toi hyppääjän polvi, niin sit niin kuin, heti niin kuin tsekaattiin reiden koot, niin oli joku 3 senttiä oli oikea reisi, oli niin kuin pienempi kuin okay. toinen reisi. Et se oli sit, se kuntoutus oli vissiin sit ihan henkkoht. Voi nostaa kättä, että silloin ei sitten... Ei mennyt ihan putkeen vai? Niin, kun oli ensimmäinen isompi loukkaantuminen, tai niinku, ei sekään ollut iso, se oli niinku tosi pieni. Ja se oli ensimmäinen, niin sitten se ei ehkä osa, tai niinku ei ottanut sitä kuntoutusta niin tosissaan. Mm. Et luuli, että jaha, että se on tässä näin, ja ei vaivaa enää. Et niin, ei kun pelaamaan. Niin, ei kun pelaamaan, että kaikki on kunnossa. No, siitä sit meni 2,5 vuotta varmaan sit. Tai niinku vuosi meni sen jälkeen sit, kun saatiin se kuntoon. Ja sit meni siitä 2,5 vuotta, että niinku saatiin se uudestaan kuntoon. Okei, aika hurjaa kyllä. Mut ilmeisesti nyt niinku, nyt on kaikki kondiksessa vai? Nyt on kaikki kondiksessa. Se on tosi kiva kuulla. Miten hei sul, toi on noin pitkä aika, niin... kyllä tuossa on väkisinkin kaiken näköistä ajatuksista varmaan pyörinyt mielessä. Kuinka lähellä sulla on lopettaminen ollut sitten jossain kohtaa? Onko se sinne asti mennyt? Kyllä se on sinne asti mennyt, että kyllä niinku viime kesällä oli semmoinen fiilis, että jos nyt tulee vielä joku ihan käsittämätön loukkaantuminen tai joku loukkaantuminen edes, niin vähän pidempi loukkaantuminen, niin se on, niinku, se on sitten paketissa. Okei. Okay. Että ei jaksa, että sitten mennään ihan normitöihin. Et. Mut onneksi nyt tuli ensimmäinen ehjä kausi pitkään aikaan, viime kausi. Sitä sen merkitystä ei todellakaan voi näköjään vähätellä. Mutta niin miten sinne Saksaan muuten päädyit ylipäätään edes? No siinä oli vähän, just nää loukkaantumishistoria oli niin pitkä, että oli tosi vaikea niin kuin löytää mistä seuraa. Et epäilis kaikki vähän, niin kuin, että onko tämä ajan kunnossa vai mitä? Niin, okay. Just tämä näin, että tuleeko pelaa enää tai niin kuin ehjää kautta ja pystyykö pelaamaan ja onko niin huonossa kunnossa, kun ei ole pelannut yhtään täyttä kautta. Niin se oli niin kuin varmaan se, että ne oli niin kuin ensimmäisiä joukkoja, ketä sitten niin kuin esitti niin kuin suurempaa kiinnostusta. Niin sit mä olin ihan niin kuin tavallaan heti valmiina sit menemään sinne. Et. Näin. Eli sieltä tuli oljenkortteja, että nyt tarvitaan kaksinkäsin tähän hommaan. Niin. Se on hieno juttu, että tää lopulta kääntyi näin päin sitten. Että tuo vammahistoria nyt onneksi taksi jäänyt tähän elämään. Mutta et se, että... mitä, sä oot 28 nyt, niin ettei nyt vielä iällä pilattu millään tasolla, että niin tässä on aikaa vaikka mitä, kunhan vaan tosiaan pysyt terveenä ja niin poispäin. Niin mutta mitä sä sanoisit niin noin henkisesti, millainen mankeli toi on ollut toi muutama vuosi oikeasti? Siinä on varmaan pojasta kasvanut mies kyllä aika tehokkaasti. No joo, kyllä. Ollut kyllä kokemusrikas. Niin kuin. Mikä ei tapaa, niin tekee voimakkaaksi. Eikö niin se sanota näin se menee, näin se menee. Ihan totta pitää, että kyllä siinä on vaikeita aikoja ollut, että niin kuin just toi lopettaminenkin, niin, mutta sitten siinä pitää vaan miettiä, että eihän se elämä sit siihen sitten todellakaan lopu. Ei tietenkään. Että tavallaan oppinut sitäkin sit niinku miettimään jo, mikä on niinku mun mielestä hyvä asia, että osaa sit niinku
ajatella jo uran jälkeen, ettei sit, vaikka se päättyisi 50 vuoden päästä vasta, niin ei tuu sit yllätyksenä, mitä sen jälkeen tekee. Juu, siis se on kuitenkin just, että vaikka tää onkin itsekin, kun tässä lätkähomma aina syksyn lähtee, niin siitä tulee aika intensiivistä elettyä. Kyllä se tulee niin kuin, tavallaan niin kuin joukkueen nousuja ja laskuja mukaan itsekin vähän elettyä. Ja välillä tulee vietyä vähän töitä kotiinkin. Mutta se täytyy aina kuitenkin just muistaa, että lopulta se on vaan lätkää. Niin, on tässä elämässä niin paljon kaikkea muutakin. Mutta mut se, että mä silloin vaan... Nyt tuossa meni semmoinen aika mukava filminauha tuossa silmiessä, kun mä ajelin tänne päin ja muistelin sitä just sitä sun oikein läpimurtokautta, kun Perin ja Kallion kanssa veditte ketjus. Sehän oli muistaakseni silleen vielä, että siinä oli ollut, että sitä kolmat lenkki oli vähän haettu silloin sen Tukosen Laurin loukkaantumisen jälkeen, niin muistaakseni sä sovit siihen, niin sä olet ensimmäinen pelaaja, kun sopi niin kuin sitten kaksikon viereen, niin no hemmetin hyvin, että ei ollut kauhean lentokeli silloin päällä. Mm. Mitä sä itse, että nyt niin kuin muutama vuosi jälkikäteen siitä, niin mihin teidän kemia oikein perustuu? No, mähän olin se työmyyrä siellä vaan, että ketä pistettiin karvaamaan sinne ykköseksi. Et. Ja senhän mä niinku oon aina tavallaan osannut, että saa niinku karvattu kiekoja. Mä veikkaan, että siitä nämä niinku vanhemmat herrat sit niinku tykkäsivät, että ei tarvinnut tehdä niin kovaa hommaa siellä niin kuin kiekon perässä, että sit kun saa kiekon, niin sit voi tehdä vähän kovempaa hommaa. Eli mitä ne ulkoisesti ajelet on sun niin. En tiedä sit. Kai ne siitä ei olla mitenkään juteltu syvällisemmin näistä asioista. Mutta oliko se niinku, nyt tähän mennessä, niin oliko se sitä niinku uran parasta aikaa sit kuitenkin? Se? No joo, kyllähän se oli. Et. Olihan ne niinku ihan eri tason pelaajia, mitä kenenkaan niinku tullut siihen asti niinku pelattu, niin olihan se niinku ihan uskomaton silloin. Tietenkin tuossa on ollut kovin jäi, kenenkaan päässyt pelaamaan sen jälkeenkin, mutta sitten itse ei ollut vaan niinku kunnossa, niin vaikea sit verrata siihen, että olisiko sitten ollut jossain vielä paremmat kemiat. Se on varmaan aika pirun ikävä tunne just siinä, että kun tietää, niin kuin, että eihän siitä ole koskaan kiinni tässä ole, että kyllä sä osaat pelata, vaan se just, että kroppa ei vaan tussia perässä, niin turhautuminen on varmaan ollut aika iso välillä. Mutta mitä sä ajattelet nyt siitä sitten tosiaan, että no alkuun puhuttiin tosta, että sulla on nyt niin kuin tryout-lappu ensin tässä näin Tepsin kanssa ja niin poispäin, niin että tavallaan ei tässä niin kuin mikään sille itsestään selvää ole, mutta kuitenkin niin ton kaiken jälkeen, mitä sä oot tässä joutunut läpi käymään, niin mä voisin kuvitella, että arvostat tällä hetkellä aika lailla joka hetkellä, kun ammattilaiskiekkoilijana saa vetää. Joo, kyllä. Et saa nauttia tuossa reenaamisesta ihan niinku yllin kyllin nyt, vaikka joskus nuorempana vihannut sitä, niin nyt on oppinut siitä nauttimaankin. Et kyllä se vaan hienoa, vaikka tuolla 2 kertaa päivässä mennään painetaan ihan täysin menen, niin kyllä siitä vaan pitää nyt osata nauttia ja ollaan nautittukin. Niin, eli herra Lindstedt vetää hymykorvissa ja kyllä, mitä kyllä tahansa tuleekaan. Niin, vaikka vedetään 5 tuntia päivässä maksimi reeniin. Niin. Hieno juttu. Mitä niin mä tiedän, että siinä on nyt on vielä pirun pitkä matka ennen kuin ruvetaan puhua, että kausikaan alkaa tai mitään, mutta niin kun me nyt ollaan tässä kuitenkin, nyt mulla tämä tilaisuus tässä on, niin mun on pakko sitä kysyä, että millaisia niin kuin odotuksia sul on tähän niin kuin tulevaan kauteen? Mitä sä itseltäsi odotat ja miltä tuo joukkue vaikuttaa ja niin poispäin? No siis itseltä mä odotan vaan sen, että pysyy kunnossa ja sit niin kuin en halua mitään paineet tavallaan nyt, haluan lähteä ihan niin kuin paineettomassa tilassa. Niin kuin silloinkin ensimmäisellä kaudella kunnon kaudella täällä, että en halua mitään. Haluan vaan miettiä sitä, että pysyy kunnossa tai silleen, että ei liikaa sitäkään mieti, mutta silleen, että olisi ihan niin kuin paineettomassa tilassa koko aika, niin mä veikkaan, että siitä tulee niin kuin tuloskin sitä kautta. Okei. Eli vähän niin kuin silleen ilon kautta ja päivä niin, kerrallaan vai? Niin, päivä kerrallaan ja nautitaan niin kuin joka hetkestä, niin ihan niin kuin ne on mun odotukset niin kuin ensi kaudelle. Että ei mitään isoja
isompia odotuksia. Entä sitten se, että sit kun se syssymmällä tulee, tai itse tulee se aikaisemminkin tehty reenipelipuolella niin poispäin, mutta kuitenkin se, että pitkästä aikaa sitä TPS-nuttuu, kun vedät päälle, niin mitä se ajatus merkkaa, että takaisin TPSissä? Ja... No kyllähän se niinku on ainut semmoinen jengi, ketä niinku oikeasti aina niinku toivoo. Hmm. Tai niinku tavallaan on niinku sydämessä loko, että välillä tulee pelattua aina sillä, mitä on niinku seläs nimi lukee, mutta kyllä täällä niinku tulee ihan pelattu sille TPS-lokolle. Kyllä se vaan niinku hienoa sit, kun pääsee sen bukeen ja pääsee pelaamaan. Te, ketkä kuuntelette vain ääniversio, että valitettavasti näytä tuota ilmettä, mikä tuossa oli kuitenkin. Että selkeästi niinku huomaa, että nyt ollaan iso juttu äärellä. Mutta hei, oikeasti niin ei voi mitään muuta tähän loppukaneetiksi näin sanoa, kuin että mä koko sydämestäni toivon sulle onnea. Toivottavasti kaikki menee hyvin ja toivottavasti pääsen syksyllä kailottaa ja maaliin taas tuonne radion puolelle. Mutta kiitos, kun tulit vieraksi. Kiitos ja toivotaan näin.